Terve, terve, tervetuloa seuraamaan Gorillin uusinta videota, joten olen siis tällä hetkellä seuraamassa Daken syntymäpäivän ensimmäistä osaa videotani. Ja kuten tiedättekin varmaan aika monet, niin Dake julkaisi Blade Masterclassin ja tässä videossa siis minä haen sen ja tai no, no haen ja haen teen sen questin ja hankin sen ja sitten pelaan sillä ja hankin siihen enhancementsit ja mahdollisesti kehitän sitä tämän videon aikana. Tämä on siis Daken ensimmäinen syntymäpäivä questi. Seuraava tulee sitten kun se, no kerron niistä nyt vähän enemmän tässä heti sitten, että juu tosiaankin, eli Legion petti, uusi Legion petti on tulossa, jossa on siis questeja petin Omvenerille eli omistajalle. Ja en ole missään vaiheessa kyllä sanonut, että sitä ei tule, minä sanoin vain, että tuskinpa tulee, joten jos joku tästä on jotenkin tuottunut, niin turhaan, koska en ole missään vaiheessa sanonut, että sitä, sellaista ei tule, sanoin tuskinpa. Ja itselleni kyllä aika yllätys, että sellainen tulee, se tulee maksamaan 2000 Adventure Coinsia niin kuin normaalistikin ja tosiaankin hankin, joka tapauksessa oli sitten huono tai hyvä. Kunhan Legion tokeneita saa siitä, niin minä hankin sen. Ja sitten on tulossa myös tuo Legion Dragon Rider Armori, ja se kertoo aika paljon jo, eli todennäköisesti Ratsu Armori, niin kuin tämä Raptor Rideri ja tämä Nulgatin Dragon Rideri, vai mikä se olikaan. Joo. En muista, mikä se koko nimi oli siellä Nulgatin Dragon Riderilla. Ei tainnut olla ihan Nulgat Dragon Rider, en ole ihan varma. En muista sen nimeä. Kuitenkin sen tyylinen todennäköisesti tulee olemaan. Ei tällainen ratsastaja. Armori. Joo. Ja se tulee sitten perjantaina Amerikan aika. Se. Ne kaksi esinettä. Ja sitten on tullut tänne, no siis klassien lisäksi on tullut esineitä. Ja ne esineet todennäköisesti ovat täällä. Ei ne pysty, ei ilmeisesti tästä enää. Mennään Battleonin suoraan. Noin. Eli tuossa on Birthday Shop. Ja täällä saa siis, täältä saa tällä hetkellä myös Essence of the Undead Legend, eli ketkä hankkivat Legion Titania, niin nyt on hyvä tilaisuus hankkia tämä taas. Niin. Ja sitten on Blade Masters Katana. 250 Adventure Coinsia, Blade Masters Sword, Blade Masters Dual Weapons ja niin tosiaankin Dual Weapons 300 Adventure Coinsia. Ja sitten on Blade Masters Fauxhard. Ja sitten on Blade Master Classi AC-versio. Ja joo, maksaa 2000. Mutta kun minä olen kerännyt tokenit tätä varten, niin en hanki Adventure Coinsilla, vaan säästä ne vaikka sen pettiin sitten ihan. Sen itse tämän saa sitten tästä tämän Questi-version. Maksaa 2000 Legion tokenia ja minullahan on se. Eli ne kaikki kaikista kovimmat ja no, ei välttämättä kovimmat, mutta ne, ketkä nyt, tai kenellä on aikaa hankkia tämä, ja ketkä ovat kaikki lojaaleita, sanotaisinko tässä vaiheessa, että näin, niin hankkivat varmaan tämän avulla sitten, tai tietysti ne, kenellä on petti, joku Paragon petti, no ei nyt ehkä ensimmäinen Legion Paragon petti ei ollut, tai Paragon petti ei ollut mikään kauhean Legion token kaivos. Mutta kaksi seuraavaa olivat tarpeeksi hyviä tähän hankkimiseen. Sitten saa nähdä millainen tämä uusi tulee olemaan. Toivottavasti se on ihan hyvä kanssa. Tai nyt minä suoritan tämän questin, jos minulla on tilaa. On tilaa. Se oli siinä. Siinä tuli, toivottavasti näille tuli omat nimensäkin, koska minä hankin mä nytten. Ja nyt sitten, niin kuin tuo Dake itse, tai ei Dake, mutta Kysero oli kirjoittanut Design Notesissa, että sille pitäisi laittaa Thief nuo enhancementsit, niin minä kuuntelen häntä, koska skillien mukaan niin sille sopii kyllä Thief enhancementsit ja minä aion testata niitä kuitenkin, koska niitä todella suositeltiin. So that's why. Ja
tämän, voisin laittaa tämän Legion tokenit. Sitten semmoista Kysero oli kirjoittanut myös Twitterissä sellaista, että Legion token merge soppia Rakelta ei synttärin aikana todennäköisesti tule. Tai hän sanoi, että ei tule. Ilmoitan tämä nyt teille vain. En ole ihan varma tästä, mutta hän oli sanonut, että ei tule. Huom, Kysero oli sanonut. Mutta, niin. Oli Kysero tämänkin kirjoittanut tämän tiedon tästä Blade Masterista, että se tulee. Ja se tuli. Joten, ketä uskoo? No, tässä videossa nyt ostan kuitenkin nyt Bankbasea lisää. Aika olen taas lopussa. Joo, rahan tuhlaamista. Mutta tota, mä tarvin ihan, mulla on pankkiikin muuten kohta 250 tulee täyteen aika pian loppujen lopuksi. Paha homma sinänsä. Joo. Se, että mitä minä nyt laitan tänne sitten, niin se on paha homma. Laitan nämä. Fienkloak. No, Finland Pride Scarf 2014 voi laittaa. Tätä nyt ei välttämättä kannata vielä. No, tonkin voi laittaa. Ja tämä onko tätä en käytä koskaan. No niin, se mun täytyy hankkia varusteet tälle klassille. Erilaiset nyt, mä otan noin Ducky-varusteet. Ducky, mutta mä otan tämän tästä. Tämän Blade Masters Dual Weaponsin nyt kuitenkin. Se on hieno ja se on jotenkin erilainen myöskin. Ja sit tuota, mitä minä tätä pankista otan sitten, niin se on sitten asia erikseen. Se on hankala sitten jo. Jos löytyy joku Legion-sana, että kun niitä nyt ei kauheasti ole. Täälläkin nyt on Legion Champions Horns. Kuulostaa tutulta. Legion Naval School. Legion Naval Hat. Ei täällä ihan sopi tälle. Mikä tämä? Tämä on tämä. Eipä taida sopia kauhean hyvin. Ai ai. Onko pahoja hommia nämä tämmöiset, kun ei sovi? Täytyy katsoa täältä jotain. Voi olla, että mä otan tämän sitten. No mä otan tän toistaiseksi. En muista mistä tän sai, mut kato, millainen tätä täysin olin. Joo, mä otan tämän. Tämän toistaiseksi, tää on ihan hieno. Ja sitten tota, otan tuon viitaksi. Nyt kun viittaakaan ei ole tullut vielä, niin olisiko tää Legion viittaa? Ei ole semmoista viittaa, mitä minä tarvitsisin nyt varmaankaan. Mikään ankkuri ei käy oikein. No mä otan sen ihmeisinen. Mä en muista sen nimeä nyt. Tämän otan nyt toistaiseksi. Jos mennään julkariin, ei käydä Doomissa ensiksi. Ja tota, pyöräytetään wheelia. Sieltä ei koskaan tule mitään. Onneksi ei tullut nyttenkään. Sitten mennään takaisin julkariin. Sieltä mitään tullut. Täytyy alkaa kehittämään tätä. Tähän nyt meitä armoria tarvi. Otan ihan pelkän Blade Masterin vaan. Otan tämän armorikin pois, koska... Sitten nämä aseet. Älyttömän hienot. Oh yeah. Toivottavasti ei lakita kauheasti. Aika jombin näköinen saatana jätkä. Sopiiko nenää päähän? En tiedä sopiiko tää. Ihan ok. Jaha! Aika... Täytyy kyllä sanoa, että oliko aika sykon näköinen, että miltä sitä mahtaa näyttää ilman armoria? Eikö helmiä? Ai saatana. Tuo vielä rumempi. On silleen, että ei mitään voi, että korvat nyt jää tollaseksi, mutta ei se, että maailmaa kaatoa homma, jos ne korvat menee tommoseksi.
Mä vaihdan tarpeen mukaan sitten nämä, jos mä tarvitsen. Ei tää kuitenkaan niin ruma, mitä mä ajattelin. Mä luulin, että paljon rumempi. Tosiaankin joo. Sitten tuo... Tää on aika psykonäköinen itse asiassa, se on aika hauska, kun se on psykonäköinen. Sitten otetaan enhancementsit, eli TFit, niinku suositeltiin. Nyt tuli ihan väärät. Väärät enhancementsit tosta noin. Armori. Thief. Ja... Cape Thief. Helm Thief. Sitten Join Museum. Joo, tosiaankin tällä klassilla tota, pitäisi olla aika iso defense loppujen lopuksi. Ja tota, tämä pitäisi olla aika voimakas, jos sitä käyttää oikein. Miten kaikkien klassien pitäisi olla, mutta no ei kaikki klassit ole kyllä voimakkaita, vaikka niitä käyttäisi kuinka oikein. Jotkut vaan on huonoja oikeasti. No se riippuu vähän tilanteesta. Jos sulla on PvP:hen sopivat enhancementsit ja sitten ne sovi taas boss-soloon. Joo, tosiaankin täällä on siis attack speed 1,75 sekuntia. Eli suurempi kuin... no suurempi. Pienempi kuin normaalisti. Eli normaalisti on 2 sekuntia, niin tällä on nopeampi. A blade strike from the heel fast enough to hit before your opponent gets a chance to act. Eli tällä on nopeampi kuin normaalilla. Tää tota... Tää ei taida olla ihan... Oha, kai se damage muuten tulee. Tää ei taida olla ihan toi... Toi... Dex... Juu meinaa! Dexterity on sit muuten semmonen 152 plus 69, et niinku... Juu! Only chance for caster classes. Minkä takia se on caster classes sille, mutta tota... Joo. Sitten mä tajuan pankista vielä tosiaankin ton... Tuon mä laitan pankki ja tuon mä laitan pankki, mutta mä otan sieltä ton... Class boostin. Daily class boosti on tullut 5. Mä otan nyt daily class boostin tosta. No niin sitten käydään tuolla Riverillä kattomassa. Mä lähden tää klassi on. Tää saa tosiaankin tota manaa tosta. Tos lukee Roguesta, Rogue. Mut tosiaankin tää on nopeampi, tää on hitaampi mun mielestä kuin toi normaali tämmönen. Eiks tää ookin hitaampi kuin tämä tämmönen normaali ninja tai tämmönen. Odottakas nyt hetki. Katotaan. Juu, täällä on 1,5, mutta täällä on tää 1,7, kato, 75, tää on siis... Tää on tavallaan niinku varjori, tää on niinku tuonen... Tää on siltä väliltä, mutta tää on siis silti hyvä, koska tää on 1,75. Tää on siltä väliltä. Vähän paha sano, mut joo kuitenkin. Joo, eli tässä on siis manaa tota, tosiaankin, kun iskee vihollista ja sitten kun dotkee, niin saa manaa ja sitten saa myös healttia. Mennään testaamaan tätä sitten ihan nopeasti. Ensimmäinen skilli, minkä mä nyt voin käyttää, niin tekee damagea 4 vihollisen, ja tota... Se on ainoa multistrike-isku, eli AOE. Meni ohi. Iski taas ohi. Tää on vähän huono iski. No. Se iski vähän huonosti muu. Nyt se osuu muu, ai saatan. Tää ei oo kauhean aisaa, se iski. Joo, sit on sellaisia skillejä, jotka myös nostaa noita. No joo. Se siitä, että tää video oli oikeastaan tässä, ei tässä mitään ihmeellisempää. Sitten muistakaa hankkia tää klassi. Tää on ihan mukavaa ja tota... Ihan varmasti tulee olla. Kiitos kun katsoitte seuraavan osan sitten. Se on moro.